menen siis meillä tota niin, rokottaminen sivustolle ja näytän teille täältä. Me olemme siis rokottaminen sivustolla, ihan sama oletteko etusivulla vai missä, mutta meillä on musta palkki täällä. Täällä löytyy tämmöinen kansallinen rokotusohjelmakohta. Siitä painamalla päästään tällaiseen sivuun, josta aukeaa vasemmalta reunalta vaikka listasta katsoo, niin rokotuskattavuussana. Siitä painamalla päästään rokotuskattavuussivuun. Ja nyt meitä kiinnostaa tässä tämä lasten rokotuskattavuus. MPR-rokote on tosiaan kaikille maksuton, mutta pieniä lapsiahan meidän on tärkeää siis suojata ja mahdollisimman varhain. Kun Mari tuossa äsken puhui sitä, että Suomessa annetaan 1-vuotiaana, niin sekin tuli tämän 2011 jälkeen se suositus. Ennen mehän rokotettiin 1,5-vuotiaana ja 6-vuotiaana ja nykyään me rokotetaan sitten jo 1 vuoden iässä. Nyt mä oon siis lasten rokotuskattavuussivulla ja painan tästä vuonna 2014 syntyneen rokotuskattavuusesta. Me päästään siis tällaiseen raporttitilaan tästä. Täältä voi valita itse terveyskeskuksittain katsoa tilannetta ja semmoista koosteraporttia. Täältä voi valita kunnittain katsottavaa tilannetta, mutta mä aukasen tästä nyt tämän meidän karttaesityksen. Ja tämä aukaisee suoraan nyt sitten tällaisen näkymän tämä meidän interaktiivinen kartta tästä Suomen maasta, missä on tuhkarokko, sikotauti, vihdyrokkorokote valmiiksi niin kuin esillä. Täältä löytyy sitten muutkin rokotteet, kyllä, mutta me tarkkailemme nyt tietysti tätä MPR-rokotusta. Ja tämä on nyt sitten lasten ensimmäisen rokotusannoksen kattavuusasioita. Ja näette sitten tässä aika lailla hyvässä havainnollisessa kuvassa jo heti suoraan, että miltä näyttää. Vihreät alueet ovat niitä hyvän kattavuuden alueita. Mitä tummempi vihreä, sen parempi kattavuus. Harmaalla näkyy sellaiset alueet, joista me ei parhaillaan pystytä poimimaan kunnolla tietoja. Siellä voi olla joku tiedonpoimintahäiriö tai jotain muuta. Ja sitten mitä punaisemmaksi mennään, niin sitä huonommalta näyttää. Laitan tässä nyt tähän täpän näyttämään. Haluan selittää tästä karttakuvasta tällaisen, että vaikka täällä Pelkosenniemellä suunnalla niin kattavuus ei ole kauhean hyvä, niin huomioikaa se, että kun syntyneitä on 15, niin ei tarvitse montaa jäädä siellä niin kuin rokottamatta tai jotain lasta, jolta siirrettäisiin rokotusta. MPR-rokotushan on ollut sellainen, jota myös vähän turhaan niin kuin siirretään niin vähän myöhäisemmällä iällä, niin silloin se kattavuus on matala. Tämähän ei ole hyvä. Tämä heijastuu minun käsitykseni mukaan, mitä me ollaan täältä kuultu, niin ehkä eniten täältä itärajan puolelta tulevien henkilöiden niin kun halu rokotuttaa lastansa ei ehkä ole ihan sillä tasolla kuin meillä täällä Suomessa noin keskivertoisesti. Mutta ettei heti parjaa, että ai kauheata, nyt tuonne voi tulla kauhea epidemia, no siellä ei ole ihan hirveän iso väestö, mutta joka ikinen tuhkarokkotapaus on turha. Se on myös semmoinen asia, joka pitää mieltä. Sitten jos mä katson tässä kartassa, meillä on erittäin hieno kattavuus Kainuun alueella 97. Mä sanoisin, että 97-98. Siihen pitäisi joka ikisen kunnan torjuntatoimissa pyrkiä. Jos ollaan sen alle, niin sitten minä kyllä käynnistäisin siellä jo toiminnat, jos minä olisin tartuntataudeista torjunnasta vastaava henkilö. Poimisin sieltä esille, että mistä johtuu. Onko tämä vain kirjaamisongelma, että tieto ei siirry näihin tänne rokotusrekisteriin, onko tämä tiedon poimintaongelma vai onko tämä todellinen ongelma, onko meillä liian alhainen kattavuus. Että joka ikinen vuosi jää meillä niitä lapsia, joilla ei ole pystytty esimerkiksi vaikka antamaan rokotetta, jos on joku este sille rokotuksen antamiselle, sekin vähentää kattavuutta. Ja jos on olemassa oleva sairaudellinen este ottaa rokote, niin kaikki nämä meidän tämmöiset niin sanotusti, mitä mä sanoisin, vapaamatkustajapaikat, niin pitää kyllä varata näille, joilla on puolustusjärjestelmän häiriöitä, jotka ovat muuten alttiita sairastua, mutta eivät voi itse ottaa rokotteita. Muuhun meillä ei ole oikeasti varaa, sillä joka ikinen vuosi tuo sit niitä rokottamattomia lapsia lisää, ja kun se kasvaa se populla siellä, niin sen jälkeen se paikallinen epidemia on mahdollinen. Mut jos me katsotaan valtakunnallista koko Suomen arvoa, niin me pyöritään nyt just siellä 95 tuntumassa. Tämä ei ole enää kauhean hyvä. Me ollaan oltu tässä valtakunnallisessa kattavuudessa tuolla 97-98 tuntumassa silloin, kun meidän kattavuudustiedot perustuu tämmöiseen valtakunnalliseen satunnaisotantaan, missä otettiin 1000 lapsen otanta. Sehän aikaisempi tiedon keräämisjärjestelmähän ei poimi esille tämmöisiä alueellisia eroja. Nyt kun meillä on rokotusrekisteri, meillä on avohilmotiedosta poimittavat tiedot, niin me näemme tämän tavallaan karun todellisuuden, mikä meillä on. Ja se karu todellisuus oikeastaan keskittyy tänne rannikkoseudulle, että meillä on alueita, joissa
joissa sitten MP-rokotuksen annoksen kattavuus on matala. Rannikkoseutu on ruotsinkielistä seutua, se seuraa jonkun verran enemmän näitä ruotsinkielisiä uutisia. Meillä on myös paikallisia vaikuttavia hahmoja, joilla on omat agendansa ja jotka paikallisesti vaikuttavat siellä sitten näihin asioihin ja lisäävät vettä myllyyn erilaisilla jutuilla, muun muassa MP-rokotuksen ja autismiasian esillä pitäminen, vaikka se on monen kertaan jo ja monin isoin tutkimuksiin niin kuin todistettu, että mitään yhteyttä ei ole autismille ja MP-rokotuksilla, ne vaan sattuvat samaan aikaan lapsilla tulemaan, niin silti sillä samalla asialla jaksetaan hämmentää lähellä olevia ihmisiä. Muun muassa. Et meillä ongelmaa on täällä ja kyllä nämä alueet ovat sellaisia, että täällä ne paikalliset epidemiat ovat mahdollisia, vaikka meillä nyt vielä ehkä sitten voitaisiin sanoa, että tässä maassa isot laajat epidemiat on epätodennäköisiä. Kun mä laitan tänne nyt tämän sormen osoittamaan yhtä aluetta, niin näette samalla, että tuonne oikeaan reunaan tulee tämä, että näette sitten tämmöistä, että syntyneet lapset 12, 13, 14, että miltä näyttää niin kuin kattavuus. Kattavuusasiat näiltä eri vuosilta, että on aika kiva, kätevä, interaktiivinen kartta. Sitten aina, jos tapahtuu jotain tällaista, niin aina pitää miettiä, että onko tässä jotain tiedonpoimintaongelmaa vai onko tämä todellinen ongelma siellä jossain rokotusasioissa, että mistä on niin kyse. Joo, nyt mä oikeastaan sitten tämän viimeisen ajan niin kuin provosoisin teitä nyt ensiksi miettimään, mä otan sen yhden kysymyksen sieltä esille, mikä kysyttiin, provosoisin teitä nyt miettimään, että mitä te tekisitte, jos kunnassa kattavuus on ollut vaikka 86 tai 92 tai alle 95. Mä katson täältä sen yhden kysymyksen. Tämä tuli jo aamupäivän puolella, mutta kun tämä sopi tähän MPR-aiheeseen, niin me otetaan tämä nyt esille, että täällä on joku on kysynyt, että jos on saanut tuhkarokkorokotteen, siis meillä on ollut niitä monokomponentillisia rokotteita aikanaan 70-luvulla käytössä siihen 75 asti, tai mitä se nyt, 82 asti, mutta siellä kuitenkin monokomponentillisia rokotteita käytettiin. Ja että jos on saanut tämmöisen pelkän tuhkarokkorokotteen, niin tarvitseeko MPR-rokotetta? No, mä olettaisin, että tässä on ehkä vielä jopa siis terveydenhuollon ammattihenkilöstä kyse, koska tämä tuli silloin sen esityksen aikana. Mä sanoisin kyllä näin, että jos on saanut vain pelkän tuhkarokkorokotteen 70-luvulla, niin mä en jättäisi itseäni sellaisen suojan vaaraan, tai sellaisen suojan varaan, koska silloin ollaan vaarassa. Eli yksi rokoteannoshan ei estä välttämättä sitten sairastumista tuhkarokkoon. Että se pitkäaikainen suojaan, varsinkin pitkäaikaisen suojan saamiseksi, niin kaksi annosta olisi parempi. Ja sitten meillä aina pieni joukko näissä epidemioissa nähdään ihan selkeästi se, että kun se tuhkarokko on niin herkästi leviävä tauti, niin se sairastuttaa ja testaa kyllä kaikkien läheisten suojaan se yksi tuhkarokkopotilas. Me nähdään, että tuhkarokkoon sairastuu myös niitä ihmisiä, jotka on rokotettu, ne on saanut yhden annoksen tai jopa kaksi annosta. Okei, tauti on lievempi, mutta en mä nyt silti jättäisi sitä siihen, että mulla olisi vain niin kuin oman itseni suojan kannalta sitten vain yksi annos siellä. Ja toinen on sitten se, että jos on terveydenhuollon ammattilainen ja työskentelee taudille alttiiden potilaiden parissa, niin silloin hän on myös riski sitten potilailleen yhtä lailla sitten, että jos mä ajattelen näin päin, että tässä se on sekä sen henkilön oman itsensä suojan, hänen läheistensä suojan, ja sitten jos hän työskentelee terveydenhuollon alalla, niin sitten vielä asiakkaiden ja potilaidensa suojan kannalta, niin tärkeää, että rokotus suoja olisi kunnossa. Ja vielä niin, että muistatte, että MPR-taudilla siellä torjutaan myös sitten sikotautia ja vihurirokkoa, jotka nekään ei ole ihan leikkitauteja missään nimessä, että kyllä se suoja niitäkin vastaan olisi tärkeää olla kunnossa. Joo, no niin, salista saa esittää myös kysymyksiä, mutta mä provosoisin nyt teitä päin, että olisiko jotain ideoita. Mitä te lähtisitte tekemään, jos teidän kattavuus olisi omassa kunnassanne? Voitte sieltä nyt pongata niitä omia kuntia, että jos kattavuus olisi sitten vaikka luokkaa 92 ja se olisi ollut sitä pitkään. Mä vähän tästä kartasta vielä siinä samalla sanon, että kun meillä on tässä
tässä saattaa olla siis tällaista, tämähän on terveyskeskuksista, mikä tarkoittaa, että tässä saman tämmöisen alueen alueella voi olla useampi kunta. Niin kun se kattavuus on vaikkapa jollain alueella 92, niin siellä jossain kohtaa sitä aluetta, sitä terveyskeskusaluetta, jossain kunnassa se voi olla vielä tätä matalampi, eikö niin? Jossain se voi olla sitä parempi. Eli tämä vähän hämää tämä kunnittain vielä tämä kartta periaatteessa. Tämä ihan koko todellisuutta kerro, että tämmöisellä alueella, niin, jos siihen osuu useampi kunta, niin siellä voi olla vielä alueellisesti sellaisia alueita, joissa on huomattavasti huonompi kattavuus kuin mitä tuo luku antaa myöden. Mutta mitä te tekisitte, jos on kattavuus huono, niin minkälaisia ideoita tai toimintatapoja teillä olisi? Ihan rohkeasti saa esittää. Olet kunnan tartuntatautien torjunnasta vastaava lääkäri tai terveydenhoitaja. Mitkä voisivat olla sellaisia, mitä paikallisesti voisi niin kuin ajatella? Että mitä te lähtisitte tekemään siellä? Teillä on käytettävissä viestintäarsenaalia, teillä on käytettävissä teidän henkilöstöä siellä. Mitä sieltä voisi niin kuin tehdä? Katsotko minua? Mä katson sitten, mitä meidän tartuntatautilääkäri sanoisi, että mitä siellä kunnassa voisi niin kuin ruveta tekemään. Joo, mulle kyllä tulee montakin asiaa mieleen, sellaisia, mitä voisi miettiä, mutta tavallaan niin kuin, jos en nyt halua lähteä soittamaan ensimmäisenä Yle Uutisille ja myymään tätä asiaa ja haluan lähteä vähän pienemmistä stepeistä liikkeelle, niin yksi semmoinen itsekin, kun mä oon aika paljon toiminut tuolla lasten neuvolalääkärinä, niin minkä olen huomannut ja mikä olisi tavallaan ehkä sellainen, joka olisi aina hyvä tsekata, että miten se siellä omassa järjestelmässä toimii, niin tämä, että onhan ymmärretty oikein, että mitkä on rokotuksen vasta-aiheita, niin kuin kun terveydenhoitajat pistää näitä rokotuksia. Ja tällä haen takaa lähinnä sitä, että pienet lapset sairastaa aivan koko ajan. Niillä ihan jatkuvasti nenä vuotaa. Ja sitten jos me odotetaan sitä hetkeä, milloin se nenä ei vuoda, ja et silloin vielä olisi käytössä sitten tämmöinen rokotusaika, ja me päästäisiin avoneuvolaan, ja vanhemmat saisi töistä vapaata sitä varten, ja niin poispäin, eikä tulisi sitä isosiskoharrastustakaan siihen päälle, niin tavallaan se jättää niin pienen raon siihen, että siihen rokotusmahdollisuuteen, että tavallaan kiireisessä pikkulapsiperheen arjessa niin se rako saattaa jäädä käyttämättäkin. Mm. Eli tavallaan se, mitä haluaisin nostaa esille, niin on se, että ei missata niitä tilaisuuksia niin rokottaa ihmisiä. Tämä on ihan totta, että mitä helpommin rokotteen saa, sen parempihan se kattavuus niin kuin periaatteessa on. Ja sitten just se, että ei unohdeta, että jos on jouduttu siirtämään rokotusta, vaikka oikeasti on ollut kuumeinen tauti, eikä sitten voida antaa rokotusta, niin muistetaan sitten se siirretty rokotus. Se hirveän helposti unohtuu. Ja sitten tavallaan sitten myös se ehkä semmoista, että sitten jos siellä oikeasti on sitä vastaisuusnäkökulmaa ja siellä paljon on ollut sitten jotain sellaista, että vaikuttaa sinne väestöön ja siellä on ollut erilaisia asioita esillä, niin sitten niiden huhuja ja kaikenlaisten tällaista niin kuin katkominen on ihan yhtä tärkeää. Että, kyllä. Ja sitten katsominen se, että siirretäänkö näitä turhaa näitä rokotuksia myös, ettei sitä ykkösannosta annettaisi kauhean myöhään. Että eihän se kattavuus, kyllähän se me tiedetään, että sitten kun tullaan siihen kakkosannoksi ikään, niin sitten sieltä poimiintuu niitä, jotka ei ole vielä ottanut sitä ensimmäistäkään. Että on tämmöisiä steppejä. Mutta kyllä siellä voi niin kuin neuvoloittain istua alas ja katsoa, miten meidän lapset, miten meidän lasten rokotusasiat on. Onko täällä jotain perheitä, joita pitäisi nyt niin kuin lähestyä ja kysyä sitä, että mikä tässä on, että miksi ei ole, ja taisi kauhean tärkeä suoja, ja sitten kertoa ja perustella, miksi on suoja tärkeä. Joo, ja mulla jäi oikeastaan vähän kesken äsken siis sen verran, että terveydenhuollon ammattilaisten ja terveydenhoitajien on tosiaan syytä niin kuin kannustaa, mielestäni on syytä kannustaa ottamaan nämä rokotteet ajallaan, vaikka sillä lapsella olisi nyt kuumeeton nuha tai kuumeeton korvatulehdus, että tavallaan se, että arastellaan siinä sitten, että jos lapsella vähän nenävuota, niin sitten ei uskalleta pistää MPR. Siis tämä on se, mitä mä näen paljon itse niin kuin neuvolatyössä. Että tavallaan sitten ei uskalleta pistää sitä MPR, mutta kun sitä hetkeä ei tule, milloin se nenä ei vuotaisi. Eli jos on kuumeeton infektio, niin mielestäni MPR kyllä sitten voi pistää sellaisessa tilanteessa, jos pikku tippa sieltä nenästä valuttaa.
Kyllä. Torjuntatoimissa, jos mä ajattelen sitä, että sitten jos voisi ottaa jotain viestintäasioita siihen mukaan, niin sitten tietysti kyllä on se, että alueellisestihan voi paikallisesti niin kuin pitää jotenkin yllä sitä paikallisissa lehdissä, voisi niin kuin kirjoittaa, että miten asian laita on ja miksi tämä olisi tärkeä. Ja, että kyllä se on vaan ihan hirveän tärkeää, että siellä tasolla tehdään sitä torjuntatyötä. Että se, että THL sanoo täältä jostain kaukaalta jotakin, niin sillä on vain omanlaisensa vaikutus, että se ei kaikki niin kuin ole siinä. Jos mä ajattelen sitä, niin mä haluaisin täältä esityksestä. Tämä on nyt tammikuinen Marin esitys, joka löytyy ihan verkosta meidän verkkokoulutustapahtuman jäljiltä, niin näytän vielä tämän, että miksi tämä nyt pitäisi kiinnostaa siis kaikilta kantilta tämä. Ei pelkästään. Kaikkein tärkeintä on, että me torjutaan sairautta ja torjutaan vakavia vammoja ja kuolemia ja tällaisia. Mutta jos sitä perustyötä ei tehdä siellä hyvin ja se yksi tuhkarokkokeisi sinne tulee ja sitten sieltä tulee sekundaarikeisiä ja tehdään niitä erilaisia tartuntatautiketjun katkaisutoimenpiteitä, niin kyllähän se on rahallisesti ja ajallisesti erittäin suuri töinen. Että yksikin tuhkarokkoepäily niin saa aikaan siellä kunnassa kyllä hirmuisen vipinän päälle ja siellä on jäljitettävä altistuneita ja siellä on mietittävä sitten rokotuksia. Ja yleensä viimeistään sitten, näinhän se menee rokotusten kanssa, että viimeistään silloin rokotukset alkavat hyvin kelvata. Mm-hmm. Että kyllä me nähdään. Raaseporin keisi oli mun mielestä hyvä. Mä olin juuri sanomassa samaa, että kannattaa hyödyntää näitä epidemioita, jos jotain hyvää haluaa, niin useimmiten tällöin niin kuin ihan sitten siellä rokotusvastaisimmatkin henkilöt niin innostuvat tästä, että kyllä sittenkin ehkä tämä MPR-rokote on ihan mukava juttu. Ja sitä kannattaa hyödyntää, sitä aaltoa. Tietenkin siinä on sitten aika paljon sitä muutakin työtä, että saattaa loppua resurssit kesken, mutta niiltä osin mitä ikinä pystyy. Mm. Näin. Eevalla oli siellä vielä käsipystys. Me ollaan jo kahviajan puolella, mutta sallitaan Eevalle yksi kysymys. No sen verran vaan kommentti, että olin myös itse silloin tässä vaiheessa mukana, kun tätä 2011 näitä tuhkarokkotapauksia selviteltiin, niin vielä tästä sitten kun katsottiin, että ketkä oli sairastuneet niitä rokotustietoja, niin siellä oli vähän, että helposti me muistetaan nämä pikkulapset, mutta siellä oli vähän kaikissa ikäryhmissä voi olla sellaisia väliinputoajia. Kyllä, kyllä. Että kaikki ei suinkaan ollut rokotuksista kieltäytyjä, vaan oli sille, että oli muutettu paikkakunnalta toiselle, ja sitten siinä siirtymävaiheessa jostain syystä, jos se koululainen ei ehkä ollutkaan sen ikäinen, että olisi ollut niin kuin iän puolesta rokotusten piirissä, niin on voinut jäädä rokottamatta tai olla, ihmiset muuttaa nykyisin paljon ulkomaille ja kotimaahan ja edestakaisin, että siellä oli sitten myös niissä ikäryhmissä, jotka olisi periaatteessa ollut oikeutettuja saamaan rokotukset, niin eivät olleet saaneet. Että nämä on tosiaan vähän joka paikassa hyvä tarkistaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten toinen kommentti vielä siitä, että kun kysyttiin näistä, että kannattaako olla sen pelkän tuhkarokkorokotteen lisäksi niitä muita tai lisärokotuksia, niin silloin 80-luvun alussa, kun 82 tuli MPR-neuvolan ohjelmaan, niin sitä ennen hän rokotettiin kaikki 75 jälkeen syntyneet ensin pelkällä tuhkarokkorokotteilla ja vielä 6 ikävuoteen mennessä kirittiin, että kaikki sai vielä 2 MPR:ää. Että se oli se tavoite, että musta sekin on ihan hyvä. Ja silloin tietysti kattavuudet oli hyvät. Kyllä. Ei unohdeta MPR-asioita silloin, kun ihmiset on lähdössä työmatkalle tai vapaa-ajan matkalle. Ei unohdeta mahdollista väliinputoajaryhmää, joka on 60-luvun lopussa, 70-luvun alussa syntyneet. Heillä voi olla siis tilanne, että he eivät ole sairastaneet näitä tauteja, eikä heillä ole riittävää rokotussuojaa. Ja jos ei ole sairastanut tauteja, niin kaikkia näitä 3 tautia siis, niin sitten tarvitaan se 2 annoksen suoja. Näin, nyt me päästelen salin täältä kahville ja kiittelen taas verkon kautta seuraavia ja jatkamme vartin yli, kun se nyt olikin.